Tampereen teatterilla kuultiin nuorten poikien laulua tiistaina, kun teatteri etsi poikanäyttelijöitä maailmankuuluun Le Miserable-musikaaliin. Ensimmäiset laulukokelaat Mikael Nyberg, Olli Närvänen ja Sampo Lintula olivat 12 muun hakijan joukossa. Poikien laulutaitoa olivat arvioimassa muun muassa ohjaaja Georg Malvius ja teatterin kapellimestari Jussi Vahvaselkä. Minkä takia sä halusit hakea tähän isoon musikaaliin? Mä haluaisin kokeilla, että minkälaista se teatterielämä. Tuli juuri äsken koe laulusta Les Miserablesista. Miten mielestäsi homma meni? Aika hyvin. Minkä takia sä ajattelit hakea tätä roolia? Mä tykkään esiintyä ja mä tykkään musiikista.